Okei, mä oon vähän nuhassa, mutta nyt mä teen videon niinku äänillä. Butter ei hajuukaan mitä nuijon. Jotain tommosia juttuja. Laitetaan nyt vaikka kutosiksi, jos täältä on jotain paljon muuta kivaa. Vitonen. No näyttää ihan hyviltä. Ehkä 3. Makaronssit totta kai. 4. Okei, noita mä en ehkä ota nyt tänne. Print, okei, what the hell. Ehkä 8. 7. Ehkä 1, joo. Ne on ihan hyviä. Ei vitsi, onnenkeksit. Okei, onnenkeksit tai toi 9 olisi pitänyt olla tuolla 5. Ja joo. Sitten rakentaa tämmöisiä ihmeruokia. Salaatti. No mä en hirveästi välitä salaatista. Se on 9. Sushi. Ei myös sushi, onko? Okei, toi menee ehkä 2. Mä en tiedä mitä toi on. Lihapullia. Ihan sika hyvää, mutta silti menee 6. Sitä on myös kaikkea muuta hyvää. Nudeli 1. Hamppari. Ehkä 7, vaikka se on ihan sika hyvää kuitenkin. 8. Sushi 3. Vaikka se pitäisi olla 1. Et 1 ja 3 vaihtaa paikkaa. Salaatti. 5 ja ihan ok olisi. Hodari olisi kyllä ihan selkeästi pitänyt olla tuossa 5 sijalla. Ei tää tässä. Ränkätään kakkuja. Tommonen on ihan hieno. No vaikka nyt 4. Tää voi tulla kaikkea muuta kivaa. 1. Ehkä 9 kuitenkin. Ehkä 8. Toi olisi muuten ihan sikosopä. Mä katsoin joku karvakakku. Tommonen joku kakku. Näyttää ihan hienolta. Ehkä 3. Oh my god, toi on söpä. Toi on ihan cool. Ihan hieno toikin. En ottais. Sitten rakentaa tämmösiä urheilulajeja. Jalkapallo, no ehkä nyt 1. Koripallo, no mä hirveästi välitä, ehkä 7. 10. 8. 9. Tommonen 6 ehkä. 5. 4. Okei, nää on vähän suurta. Sitten ränkätään tämmösiä. Joku tommonen kana, joku keitto. Ois ehkä ihan hyvältä näkyy. 6, koska voi tulla kaikkea parempaakin. Oh my god. 4. Äkkiä. 3. 5. 1. Vähän surkeellista.